Aina kun on joku ase, sitten siitä pitää painaa, sitten taas pitää panna. Ja varmaan tuolla yhdellä ajalla 3 tonnia. 30 tonnia, missä ne sen, se talili? Mistä se ne sai? Siellä on pankki. Eli se on häkkäri. Mutta pankki on tuossa multissa. Mä en tiedä mitä ne tarkoittaa sillä, mutta jotkut sanoo, että pankki on. Se on semmonen tyyppi, että jos annet sille kaljaa tai jotakin, niin se juoksee kuin hullu ja sitten niinku, kun tää on semmosia loukkukohtia, niin se tuhoaa ne kaikki loukkukohdat. Joku sai on, mikä se on? Tuo sai jonkun superpastan. Mikä toi kakkonen on mulla tuolla numeroiden päällä? Toi yks sai ton normireikani. Tää yks sai normireikani, se ei saanut sitä superreikani, mutta... Mä käyn baarissa. Tuu kukin mukaan, mä oon muuten kuin se hous, mikä sitä me pelottaa. Koska nää on köyhiä. Mulla lentää. No niin, mulla on joskus. Aina ei mulla lennä. Mitä? Vai lagaako mulla niin paljon jostakin syystä? No älä. Tää on niin vitu outokenttä, että täällä on vittu. Kohta tuolta nurkasta hyppää muumit, eikö saatana? Tän aseen. Mitä toi mä... räjäys on, kun toi tekee tolleen jännyskys? Minä. Tuo yks hyppää maaseen, niin se räjähtää. Mitä helvettiä? Kato. Mitä vittua se, joo. Ai vittu, täällä on joku vitu, strippari, joka on hyökkä sun naamalla. No. Ai vittu, saatana, tommonen ihrakasa tuli tohon mun naamaan eteen. Kyllä vittu, en ollut kuvitu, Mistä me menetettiin ne kaikki rahat? Noista vitu ämmistä, jotka täällä huorailee ja lentelee ja vie kaikki rahat. No miten täällä yhdellä vielä 3 tonnia? Olen minä vittu. Mene tänne, mä en mene tonne. Sitten mä pääsen pois. Mä menen pois. Mä mut. Narnia! Näistä tulee mieleen joku kauhuelokuva näistä ämmistä, jotka täällä liiruilee. Sieltä oli joku kummituksen naama vittu, suoraan vaan balleissa. Tässä oli joku kirjassa ovi, joka aukesi äsken, mutta se oli kiinni siis. Mikä ihmeen viherpeukalopaikka tää nyt pakkiä vittu? Ei labyrinttiä! Ei! Niin, mä en tonne hyppää! Mitä siellä on? En mene sinne, mä menen tänne! Mitä siellä on? En mä tiedä! Kun tänne kun kirkkuna on! Kuki! No niin. Hei! Ei vittu, mä olisin pannut sinne. Ei vittu.
Mä en uskalla tehdä mitään, mua pelottaa oikeestikin. Tää on maailman pelottavin kenttä. Tää on pelottavampi kuin Mop of the Dead. No niin, no. No ei Mop of the Dead.